Mä oon nyt junassa. Mä just lähdin Edinburghista. Edinburghin juna-asema on nimeltä Waverley Station ja mun juna lähti kello 11. Nyt oon junassa 1,5 tuntia ja tää juna menee Newcastleiin. Newcastleissa mä hyppään pois junasta ja vaihdan toiseen junaan, joka menee Oxfordiin. Tossa on toinen juna. Junan ikkunasta näkee Skotlannin maisemaa, vaikka kohta mennään Skotlannista Englantiin. Menen tapaamaan mun kaveria siellä, mutta oon kuitenkin vähän surullinen, että mä lähden pois Skotlannista.